Joo, eli mulla on aiheena nuorten yhteiskunnallinen osallistuminen. Ja ihan ensimmäisenä kysyisin, että kuinka moni teistä on joskus äänestänyt? Kaikki. Mä arvelinkin, koska te olette ehkä sellainen kohderyhmä, että olette aika valveutuneita ja opiskelette korkeakoulussa ja näin niin. Mutta se ei ole välttämättä itsestäänselvyys. Tiedän paljon nuoria ihmisiä, jotka ei ole koskaan äänestänyt, vaikka se äänioikeus on ollut jo sieltä 18-vuotiaasta saakka. Tässä on vähän faktaa. Eli 80-luvulla 10% nuorista omisti jonkun puolueen jäsenkirjan. 90-luvulla se oli 5%, 2000-luvulla se on arvioitu olevan alle 1%. Ja tämä huolestuttaa mua. Ei ehkä siinä mielessä, että pitäisi omistaa nimenomaan puolueen jäsenkirja, mutta toivoisin, että nuoret ihmiset olisi vähän kiinnostuneempia siitä, että kuka heidän asioista päättää ja vaikuttaisivat itse vielä voimakkaammin asioihin. Esimerkiksi opiskelijat. Kyllä nämä opiskelijajärjestöt vaikuttaa aika paljonkin siihen, että miten esimerkiksi opintotuki-asia lobataan päättäjille. Niin, mitä tämä sitten tarkoittaa? Meillä on hyvin pieni joukko nuoria, jotka on mukana politiikassa. Ja miten me saataisiin nuoret kiinnostumaan politiikasta enemmän, ja kun se vaan on niin, että tämä yhteiskunta tarvitsee niitä päättäjiä sitten tulevaisuudessakin. Ehkä aikaisemmin, kun mietitään noita viime vuosikymmeniä, niin elettiin semmoista murrosaikaa. Silloin taisteltiin oikeuksien puolesta ja näin, ja sitten olen sitä miettinyt, että onko asiat nyt sen verran hyvin. Ei ole tarvetta lähteä mukaan tai barrikaadeille. Se on ihan erilaista, kun vierailin Nepalissa tuossa vuosi sitten syksyllä ja olin sellaisessa kehitysyhteistyöprojektissa, niin siellä heillä on niin hauras se demokratia ja opiskelijat taistelee siitä, että he saavat opiskella turvallisesti. Siellä äänestysaktiivisuus nuorten on 70%. Täällä se on ehkä 20%. Jos sitten haluaisi lähteä mukaan, tulisi joku semmoinen fiilis, että hitsi, että mulla on itse asiassa mielipiteitä tai mä haluan lähteä ajamaan jotain asiaa. Esimerkiksi sitä, että opiskelevalle vanhemmalle pitäisi saada parempi toimeentulo. Joka kaupungissa on paikallisorganisaatioita, eri puolueiden organisaatioita, mutta myös muita yhdistyksiä. Niissä on aika matala kynnys loppujen lopuksi netin kautta tai menemällä sitten käymään näissä yhdistyksissä. Ne ottaa mielellään ihmisiä sinne. Ja kun on sen verran rohkea, että menee, niin mä väitän, että se toiminta palkitsee. Ja haluan tuoda tähän tällaisen näkökulman, että puolueet on vetänyt nuottaa, että nuoria että naisia, erityisesti nuoria naisia löydettäisiin. Mutta toi saalis on ollut masentavan surkea. Eli meitä tarvitaan. Jahas? Ja haluan muistuttaa siitä, että teistä jokainen on jonkun alan asiantuntija. Esimerkiksi sen opiskelijaelämän, opiskelijan toimeentulon, äitiyden, urheilun. Teillä on varmasti paljon sanottavaa, mitä ne keski-ikäiset päättäjät ei siellä tiedä tai huomaa. Esimerkiksi ammattikorkeakoulut perustettiin 90-luvulla. Ne, jotka tällä hetkellä on eduskunnassa, niin niistä valtaosa ei ole koskaan ollut sellaisessa. Miten he voisivat tietää, mitä ammattikorkeakouluopiskelu käytännössä? Mitä politiikka on? Millaisia mielikuvia ihmisillä on? Aika usein se on aika sellaista tylsää, se ei kiinnosta. Poliitikot on sikoja ja ei niitä, ne siellä ajaa omaa etuansa ja nostaa kovaa palkkaa. Jossain määrin kyllä. Mutta annetaanko me sen jatkua? Halutaanko me, että se on niin sitten tulevaisuudessakin?
Ja sitten kysyisin, että tiedättekö te, kuka on teidän valtuutettu tai kansanedustaja? Jos teille tulee ikinä sellainen tilanne, että te oikeasti tarvitte jonkun ihmisen ajan teidän tai teidän läheisen asia tässä kaupungissa tai lainsäädännöllisesti, niin se, että te äänestätte sinne jonkun semmoisen ihmisen, niin on aika tärkeää. No sitten tässä on vielä loppuun mun oma polku. Mä oon lähtenyt mukaan politiikkaan 5 vuotta sitten ja koen saaneeni arvokkaita kokemuksia työelämän kannalta, paljon verkostoja, mutta kehittynyt myös ehkä itse monilta osin. Se ei ole aina helppoa toimia siellä, mutta se kasvattaa. Siinä on mä ja Timppa Kreikassa. Kysynkin vaan, että millainen on se tulevaisuuden parlamentti Suomessa, jos nuoret ei kiinnostu, ei lähde politiikkaan. Mä pelkään, että se demokratia kärsii ja siellä ei ole edustettuna sitten nuoria. Se on myös sun etu ja oikeus, että äänestät ja ehkä jopa lähdet mukaan. Joten meillä on eduskuntavaalit pian, niin uskaltakaa äänestää.